No niin, hyvää huomenta vaan sinne TV-käärejänne, jotka on herännyt. Kello on nyt jotain 10.17 näyttäisi olevan kello. Ja nyt on 19. päivä, sunnuntai. Nyt on periaatteessa kaikki mun romat vieritty tälkä kesälkä. On tietysti vielä ensi viikon perjantai ja maanantai vapaana. Kyllä tässä 4 työpäivän viikossa on 4 työpäivää mulla. Kyllä tässä vaikea sanoa. Ei siinä mikään. Nyt on sunnuntai. Pidäkäs viimeinen oma päivä ja mikä nyt? Aamu lähi hetkä mummu tonne katajan nokalle. Siinä se mun aamu tässä lähti käyntiin ja nyt pitäis katsoa, jos sais ton kuukausi sitten ollut miikki, videon tehtyä pitkästä aikaa ja jos sais vaikka ton lomareissu, niin 2/3 osan tehtyä jopa tänään. Se on jotenkin taas siitä kiinni, että mikä mun sukulaiska mun päämenoksi taas keksinyt. Joo, ei siinä kummempia. Enää alle viikko. Ensi perjantaina YouTube miikki Tampereella. Ja kyllähän joka videos mainostaa, vaikka jää väliin. 4 päivää köykä. Perjantaina Tampereelle, jos on rahaa, koska se on nyt vähän siitä kiinni, että mikä mun auton korjaus maksaa. Vähän pelkäksi maksaa vähän liikaa mun rahoille. Jos näinkin voisi sanoa. Kyllä olisi, joo. Ei kaikessa tämmönen sunnuntai aamun postaus. Tämmönen video tähän kertaan. Katsotaan nyt, mikä tässä tulee saamaan aikaisiksi tämän päivän aikana. Okei, hyvää kouluviikkoa kaikille. Toivottavasti kaikille alkoi koulut hyvin viime viikolla. Ja semmoista. Eikä se muuta. Moi. See you.